No jes, me vemme kartut. Kyllä tämä on todellakin perätä kootut. Mitäs me ekana katsotaan? Minä on kahvitauolle. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Oliko hyvät kahvit? Oli hyvä kahvi. Mullakin maassa mehu hyvin. Mikäs meillä on tänään aiheena? Mainostetaan patorokkia. Kukas tänä vuonna on patologissa esiintyjänä? Pelleface, Palefase. Lämpärinä on Tuomo Mannonen. Näin Tuomo Mannosen esiintymisen Kuusankosken kirjastossa. Mites tykkäsit? Kyllä se aika hyvä oli minun mielestä. Tuomo Mannonen on lasten hautausmaan ydinhahmo. Tuomo Mannonen julkaisi viime vuonna soololevyn. Järven takana on valoja, nojaa muunta ja kappi. Järven takana on valoja, nojaa muunta ja kappi. Aika kuluu, että kuunnellaan. Sanoit, et saa ikinä unohtaa. Oot viimeinen, tiedän viivyet. Kauempaa toisen koskettaa. Vaikka jäämeneen, puhin sun luokse suudelleen. Aalot hopeoi kuuhun taivahan. Kauan kun se soi, tuijotin puhelinta, niin kauan kun se soi. Kaiken voi hoitaa uimalla, valot kutsuu vasta rannalta. Mitä sitten tykkäätte Palefacesta? Hyvä. En oikein tykkää, mutta kyllä sitä Palefacesta kuuntelee. Sen perusteella mitä olen kuullut, niin ihan hyvältä. Että jotkut kappaleet on kyllä ihan hyviäkin. Helsingin Sangliraa esimerkiksi on hyvä.
kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luoda. Julkisivuduunarit ne Tallinnasta tuoda rauha. Ei mistä halvimmalla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä Shangri-Laa. Hävitetään lepakot ja muutkin parasiitit. Eduskuntatalon eessä roihuu makasiinit, halleluja. Ei huta nolla toleranssi, juhlivartiointiliikkeet ynnä FPS. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen viiri. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri, hurra huha. Ei holhoa vaan esivalta, putkaa tarran liimaajat ja talon valtaajat. Miksi kaikki tuntee Johanna maataloustukiaisen, niin kuin kolmen sepän kodittoman romanialaisen, halleluja. Ei turhuksien roviolle, se on seiskapäivä aido synnä MTV. Pissiksillä luottokortit valtavasti lainaa, Unholaan on vaipunut jo Veikko Hursti vainaa, rauha. Ei heitä pois ja osta uusi Visa pikavippi karhukirjen maksuhäiriö. Ja keväisin ne kodittomat sulatellaan jäästä, katko kävelylle, mutta katkolle ei päästä, halleluja. Ei Suomen päihdepolitiikka, pamit, pervitiini, Subutex ja sunnuntai. Kurtse ynnä Puonti sekä Pynnönen ja Piippo, juolahtaakin mieleen Lahti, Hemoes ja Hiihtourauha. Ei vinkki miehen viskipullo, se on valeosto, Vasikka ja KRP. Maamme maahanmuuttopolitiikka, kusee omaan nilkkaan, jos Timo Soinin traumat takaa äänestyksen vilkkaa, rauha. Ei oikeisto populisti, Halme Halla-aho, Jöri Haider, Ku Klux Klan. Sekos ADHD-instituutin aivosähköposti, kun Pekka Eeri Kauinen 22:nsa osti, rauha. Ei Holm Lundi haulikoille, Lahtas Kauhajoen Matti 20. Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luodaan, julkisivuduunarit ne Tallinnasta tuodaan, rauha. Ei mistä halvimmalla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä Shangri-Laa. Kävittekö viime vuonna Patorokissa? Minä kävin. Mitä jos tykkäsin Patoklubista? Kyllä se oli ihan kiva kokemus. Tykkäsin. Viikat oli minusta hyvä bändi. Tykkäsin niiden heidän lauluistaan, vaikka heidän oli aikaisemmin niitä kuunnellutkaan koskaan. Mitäs Pelto tykkäsit siitä itse esiintymistä paikasta Pato Areenasta? Kyllä tykkäsin siitä. Oli hyvä. Siellä oli paljon muistakin yksiköistä olevia porukkaa, mitä en tuntenut. Oli ihan mukava nähdä heitä. Tänäkin vuonna kutsu lähtee erilaisille tahoille. Tapahtuma järjestetään tänä vuonna 6.5. Viime vuonna olin mukana ja meno oli aika kovaa. Tänä vuonna vähintään yhtä hyvä meno. Olen käynyt joskus tukihenkilön kanssa siinä Pato-areenan niin kuin kahvilassa, ja sitten semmoinen jäi sit kahvilasta mieleen, että ne niin kuin jakaa ruisleipää sitten, tai sit saa ruisleipää ilmaiseksi sitten, kun hakee sieltä kahvilasta joskus ruisleipää. Joskus siellä voi olla myynnissä leipää alennushintaan ja ehkä sitten joskus poikkeustapauksessa ilmaiseksi, mutta todella harvoin ilmaiseksi. Kyseessähän on Cafe Luukital. Ja niin olikin. Mutta se voi olla sitten, että jotain mitä on jäänyt yli, niin on jakanut sitten ilmaisiksi. Patokokin aikana palvelu- ja työpäivätoiminnan oma kahvipiste. Siellä myydään myös makkaraa. Mutta siellä Taidenluokin ympäristössä on paljon mielenkiintoisia pikkupuoteja. Ja ne ovat tapahtuman aikaan avoinna. Lippuja ja hintana on sama kuin viime vuonna, eli paljon se oli? 20 euroa. Avustaja pääsee ilmaiseksi. Ja viime vuodessa poiketen lipunmyynnissä käy myös korttimaksu käteisen lisäksi. Muistakaa kuitenkin ottaa käteistä mukaan. Joillain tiskeillä käy vain käteilen. Lippuja tapahtumaan saa ovelta. Kello 12 alkaen. Tapahtumapäivänä. Jos haluaa ostaa ennakkolipun, sen voi ostaa huhtikuun ajan. Päihdeluokin työvalmennuskeskuksen myymälästä. Ei muuta kuin Patorokkia odottamaan. Sana kertämään ja morjestakaa tuttuja. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Thank you.
Mikun kahvitauolle. Kuusan radio mielen päällä. Tervehdys. Tänään keskustellaan tasa-arvosta. Onko teille selvää, mitä on tasa-arvo? Te on itse, että kaikki ovat tasa-arvoisia. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Se liittyy ensinnäkin siihen, että sukupuolten pitää olla tasa-arvoisia keskenään ja muuten sitten, että koskien kaikkia ihoveriä tai vammaa ja varmaankin mitä tahansa. Mitä muuta siihen voi liittyä? Minusta on jännä kanta ottaa esille, että eikä myöskään rikostausta saa estää tasa-arvoa. Kyllä se on oikein, että rikostausta vaikuttaa siihen, miten ihmistä kohdellaan. No niin, no, minä olen sitä mieltä, että jos on tehnyt rikoksia, niin pitää sovittaa vaan se rikos eikä olemassaoloa. Kuusalla jo viiden päällä ja hyviä. Kaikilla on oikeus olla kuulluksi. Toteutuuko se? Ei. Kyllä minä tulen kuulluksi. Kaikki ei tule kuulluksi. Miehet ja naiset on kyllä eriarvoisia. Miehet meni aina naisten edelle. Kotityö tuntuu jäävän kaikissa perheissä naiselle melkein pelkästään. Eikä se palkkojen suhteenkaan toteudu. Miehillä on paljon parempi palkka kuin naisilla. Mutta onko se nykyaikana silleen, että miehet saa enemmän palkkaa kuin naiset? Niin, vähän niin kuin jos on tälleen hoitoalalla miehenä, niin samaa palkkaahan siitä saa kuin nainen. Mun mielestä on samanarvoisia. Naisetkin osaa tehdä hommia ja myöskin miehetkin. Monesti kuulee sanottavan, että naisen euro on 80 senttiä. Ja siinä on kyseessä semmoinen asia, että vertaillaan keskiarvollisesti naisvaltaisten alojen ja miesvaltaisten alojen palkkoja. Et kyllähän se on aivan täyttä totta, että mies ja nainen saa samasta työstä saman palkan, mutta on eri aloja, joissa on lähestulkoon pelkästään miehiä töissä, ja silloin siellä on niissä aloissa parempi palkka kuin niissä, missä valtaosa on naisia. Onko molemmilla sukupuolilla yhdenvertaiset mahdollisuudet päästä niihin töihin? Kyllä on. Että kaikilla on mahdollisuus kouluttautua mille vaan alalle. Siinä on vaan sellaisia asioita, mille ei voi mitään, että fysiikka, että se miten vahva tai hyväkuntoinen on, niin se vaikuttaa paljon. Ja tietyt työt on vaan sitten helpompia fyysisesti vahvemmille, jotka sitten useimmiten on miehiä. Ja koulussahan poikia ja tyttöjä kohdellaan edelleenkin eriarvoisesti, että pojilta sallitaan paljon enemmän häiriköintiä sun muuta negatiivista kuin tytöiltä. Häiritsevä käytös kuvitetaan sanomalla pojat on poikia. Kuusan radion mielen päällä. Onko se mitään merkitystä, että eilen oli liputuspäivä? Eilen oli Minna Kanhin päivä. Sitten katsotaan mielen päällä ohjelmaa. Minna Kanh etti naitten koulutusmahdollisuutta. Oli meidän nuortuomaan, oli kirjailija ja mielipidevaikuttaja. Hän kirjoitti myös romaanejakin myötä. Minna Kanhin syntymäpäivä on samalla tasa-arvon päivä. Edistääkö se tasa-arvoa mitenkään, kun on liputuspäivä? Epäilen, että ei kyllä edistä yhtään. On siitä se hyöty, että liputuspäivän takia me otettiin tasa-arvo-ohjelman aiheeksi. Et minun mielestä se Minnan kaltin muistoksi, niin kun liputetaan. On se kunnianosoitus. Aivan mikä muu päivä oli eilen kuin Minnan kaltin päivä? No? Sehän oli kirjaston päivä. Sen kunniaksi lähdetäänpä lukee ruokalista. Kuusan radio mielen päällä. Ruokalistassa lukee tänään, että kaalilaatikko. Katsotaan ensin, mikä video Maria Mirttu lähettänyt. Täältä Marjanan ja Mirtsun jumppatuokiosta. Niin, ja nyt niin kuin täältä on Satun Sopasen kanssa, että pysyy noin
nää raajat vitreinä ja jaksaa ahkeroida. Ja niin, keumääkin. Ja aloittaa. Jotain sinistä, kenellä on päällä jotain sinistä, jotain sinistä. Sen on vuoromarssia, kello on jotain sinistä, jotain sinistä. Sen on vuoromarssia, kello on jotain sinistä, jotain sinistä. Toimikaa, jos haluatte liikkua. Siinäpä oli vauhtia. Invalidiliitto täytyy 25 vuotta. Invalidiliiton juhlakin, että on eri puolilla Suomea. Viime tiistaina 14.3. juhlakieto oli Kouvolan hotelli Vaakunatta. Loistava pyörätuolin tanssipari. Tuuli Harju ja Timo Pyykkönen esiintyivät Kouvolassa. Marianna sai heistä videokuvaa. Sa
Myös Kuusaa bändi esiintyy hotellivaakunassa. Kuusaan bändi on syntynyt Kuusaan keskuslaitoksella siinä, kun keskuslaitos valmistuu about 68, niin tämä on noin 71 tämä bändi perustettu. Sellainen, mitäs me nyt Markku Hartama perusti sen Laila Kotirannan kanssa. Bändi on varmaan muuttunut, bändi on niin nuoria, joo, että ei siis ole sanotaanko, että Kuusaan bändi on vähän niin kuin Napalm Death, että siinä on yhtä alkuperäisessä jäljellä. Mitäs tässä kesä on? Mä viettä varpaissa. Ei vessakaan ollaan vain. Ei murehdikaan ollaan vain. Jatkan tyttössä vesytös oli täällä vaan. Syksyn kuulella jo sulle kihataskataan. Sitten laitan elämältä viikko tanssitaan, kun vuorossa ne lauletaan. Hei hoi, sä jätkän olla huutaa, hoi hoi, sulle vesi on kultaa. Hoi hoi, jos sulla on sama suuntaa, hai hai, se kuule mieloi. Hei hoi, sä jätkän olla huutaa, hoi hoi, sulle vesi on kultaa. Lähtekääpä hevosen kylissä viikonviettoa. Että Peter Kootut, Matti Pakmanin parittaja. Mukana olivat Jaakko, Jari, Erkka ja JP. Hyvää viikonloppua.